kiinteistökeskuksella myyntipäällikkönä ja mä oon tehnyt 17 vuotta tässä Forssan seudulla näitä kiinteistövälityshommia. Ja OP Kiinteistökeskuksesta sen verran, että meillä on kiinteistövälitystä, vuokravälitystä ja isännöintiä ja me toimitaan tässä Lounais-Hämeessä, Salon ja Someron alueella ja meitä on noin 40 ihmistä töissä, eli noin 15 kiinteistövälittäjää, pari vuokravälittäjää ja sitten loput on isännöintipuolella. Ja käydään läpi asunnon hankintaa ja sen ostoon liittyviä asioita, mitä asiakirjoja täytyy ottaa huomioon ja mitä muita seikkoja. Eli asunnon hankinta on yleensä suurimmalle osalle elämän suurimpia hankintoja, niin sen takia siihen kannattaa käyttää aikaa ja harkintaa. Ja semmoisia seikkoja, mitä kannattaa ruveta, kun rupeaa hahmottelemaan sitä asunnon hankintaa, niin sijainti on yksi tärkeä, eli lähinnä liikenneyhteydet, koulut, päiväkodit, muut. Ja sijainti on semmoinen, mikä vaikuttaa aika paljon sen asunnon hintaankin. Eli vaikka Forssakin on näin pieni kylä, niin samanlainen asunto riippuen siitä, missä päin se on, niin saattaa olla tuplahintana. Ja sitten asunnon koko tietysti on semmoinen, että liian pientä asuntoa ei kannata ostaa, ettei käy niin kuin tuolle telkälle tuossa. Mutta sitten toisaalta ei kannata ostaa liian isokan asuntoa, että vähän kannattaa miettiä sitä, että minkä verran sitä tilaa tarvii. Jos on vaikka lapsia tuossa jossain vaiheessa, niin sitten kannattaa ehkä ostaa se pikkusen isompi. Sitten kerrosrivi vai omakotitalo. Kerrostalo on kaikkein helpoin asua, siellä ei tarvitse itse tehdä oikeastaan mitään. Kun sitten taas omakotitalossa, niin siellä täytyy kaikki asiat hoitaa ja tehdä ja huolehtia itse. Ja rivitalo on vähän jotain siltä välillä. Ja sitten sitä asunnon hintaa kannattaa miettiä ja pankista pyytää ehkä etukäteen jo se lainapäätös, että pystyy vähän hahmottamaan, että minkä hintaista asuntoa lähtee hakemaan. Ja sitten just ne, mitä Jeeskin puhuin, asumiskustannukset ja lainahoitokulut, niin miettiä sitä, että sit riittää rahaa muuhunkin kuin siihen asumiseen. Toisaalta sitten taas, jos on sillain, että on odotettavissa, että lähtee vuoden parin päästä toiselle paikkakunnalle, niin voi olla ihan järkeväkin, että oma vuokra-asunnon. Ja sitten kun se semmoinen mielenkiintoinen kohde on löytynyt, niin sen kannattaa tutustua tarkkaan. Eli ostajalla on aina ennakkotarkastusvelvollisuus. Eli te ette voi jälkeenpäin vedota sitten, kun on kaupat tehty, niin semmoiseen seikkaan, mikä teidän olisi pitänyt huomata siellä asunnon tarkastuksessa. Tai asiakirjoihin, että jos siellä on joku remontti vaikka tulossa ja esitteessä ja säännöksien todistuksena on maininta siitä, että se remontti tulee, niin et voi enää sanoa tai vaatia mitään korvauksia, kun se on teille ilmoitettu. Toisaalta myyjällä on sitten tiedonantovelvollisuus, eli myyjän täytyy ostajalle ilmoittaa kaikki sellaiset seikat, mikä myyjällä on tiedossa, mikä voisi vaikuttaa ostajan ostopäätökseen. Ja apuvoimia kannattaa esittelyyn pyytää, eli vanhemmat tai sitten jos on lähipiirissä jotain rakennusalan ihmisiä tai muita, niin aina parempi mitä enemmän silmäpareja sitä asuntoa on katsomassa. Ja sitten on asunnossa tai kiinteistössä piilevä virhe, eli se on semmoinen, mistä myyjä ei tiedä eikä ostaja tiedä silloin kaupantekohetkellä. Ja asunto-osakkeissa eli kerrostalossa, rivitalossa myyjä on niistä 2 vuotta vastuussa ja omakotitalossa 5 vuotta. Mutta silti aina kannattaa etukäteen niin huolellisesti tutkia se asunto kuin mahdollista. Ja omakotitalossa melkein kuntotarkastus on semmoinen, mikä kannattaa vaatia tehtäväksi ennen kuin teette kauppoja. Ja sitten kerrosrivitalossa niin vähintään tuo kosteusmittaus. Ja asunto-osakeyhtiöissä eli kerros- ja rivitaloissa niin kauppaa varten tarvittavia asiakirjoja, niin tärkein on ehkä tuo isännöitsijän todistus. Eli siitä selviää se, että kuka sen asunnon oikeasti omistaa, kuka sen saa myydä. Sitten siellä on yhtiövastikkeet, eli hoitovastike, rahoitusvastike, sitten huoneistoon kohdistuvat lainaosuudet ja taloyhtiön lainat, päätetyt remontit, mitä saattaa olla tulossa.
Sitten kunnossapitotarveselvitys, eli se on hallituksen näkemys seuraavan 5 vuoden kuluessa taloyhtiön tulevista remonteista. Niitä ei välttämättä tule ja saattaa jotain muitakin remontteja olla mitä sitten tulee, vaikka siinä ei ole mainittu, mutta antaa se suunta. Eli jos siellä on vaikka 4 vuoden päästä putkiremontti tulossa, niin osaatte varautua siihen, että siitä tulee kustannuksia. Tilinpäätöksestä näkee sen taloyhtiön taloudellisen tilanteen ja yhtiöjärjestyksessä. Siellä on kerrottu, miten siellä yhtiössä toimitaan, miten kokoukset järjestetään, millainen hallitus on. Energiatodistus kertoo sen talon energiatehokkuudesta. Ja sitten myyntiesitteeseen, jos välitteen kautta ostatte, niin sinne on kiteytetty nämä kaikki asiat, mitä tässä oli. Ja siellä on se kosteusmittaus vielä. Eli samaten niin kun tuon kosteusmittaukseen ja kuntotarkastukseen, kun olette ostamassa, niin ihan hyvä, jos pääsette sinne tutkimukseen mukaan itse paikan päälle. Ja kiinteistöissä eli omakotitaloissa niin kauppaa varten tarvittavia tietoja, niin lainhuutotodistus, eli tämän lainhuutotodistuksen, rasitustodistuksen, kiinteistörekisteri ottaa ne samaa mittauslaitokselta. Ja lainhuutotodistuksesta selvii se, että kuka sen omistaa sen asunnon, eli kuka se voi myydä. Rasitustodistuksesta selvii ne velkakiinnitykset, ja siellä saattaa olla ulosmittauksia, hallintaoikeuksia, eli ne kannattaa tarkkaan katsoa. Ja sitten tonttikartta tai tilakartta, eli niistä selvii sen tontin kiinteistön sijainti ja muoto ja rajat. Ja sitten asemakaavakartta ja asemakaava muutenkin, niin se kertoo sen, että mitä sinne tontille saa rakentaa, onko siellä rakennusoikeutta jäljellä. Sitten rakennuslupa, vaikka vanhempikin talo, niin kannattaa rakennuslupa-asiakirjat hommata kaupungilta. Ja ylipäätään se, että niille rakennuksille on haettu rakennuslupaa. Ja sitten lopputarkastuspöytäkirjat, eli se, että ne on kunnolla sitten tehty ja rakennettu loppuun asti. Ja energiatodistus täytyy nykyään olla omakotitaloissakin, mikä on rakennettu vuoden 80 jälkeen, jos niitä myydään tai vuokrataan. Ja myyntiesitteeseen on taas kiteytetty nämä asiat. Ja periaatteessa silloin sitten, jos välitteen kautta ostatte, niin me hommataan nämä lainhuutotodistukset ja osakkeista isännöimisen todistukset ja muut tiedot. Ja sitten kun semmoinen mukava kohde on löytynyt ja olette päättänyt, että tämä voisi ostaa, niin se huolellinen tutustuminen siihen kohteeseen. Ja sitten kun rupeatte tarjousta tekemään, niin se kannattaa aina tehdä kirjallisena. Sillä että siitä tarjouksesta ilmenee jo kaikki sitä lopullista kauppaa varten tarvittavat tiedot, eli mikä on kauppahinta, mihin mennessä tehdään kaupat, koska se asunto vapautuu ja esimerkiksi kustannuksen jaot, että kuka maksaa mihinkin saakka kustannukset ja mihin saakka vakuutetaan. Ja tarjouksen vakuudeksi maksetaan joskus käsirahaa, useammin tehdään sopimustakkoilla olevia tarjouksia. Eli se menee sillä tavalla, että te olette tehneet tarjouksen, niin sitten myyjä tekee joko vastatarjouksen tai sitten hyväksyy sen tarjouksen. Ja sitten kun se on hyväksynyt se myyjä sen tarjouksen, niin silloin teille syntyy sopimus. Ja asunto-osakkeen kaupassa se sopimus sitoo sen käsirahan tai sopimussakon verran. Eli sitten jos te olette tehnyt sen tarjouksen ja myyjä hyväksynyt ja sitten perutte sen, niin silloin te menettätte sen käsirahan tai sopimussakon suuruisen summan. Ja omakotikaupassa sama juttu, jos se tarjous tehdään sillä määrämuodossa, että siinä on kaupanvahvistaja mukana, niin silloin menettää sen koko käsirahan tai sopimussakon. Ja jos siinä ei ole kaupanvahvistaja mukana, niin sitten se perujaosapuoli joutuu maksamaan sille vastapuolelle aiheutuneet kulut. Eli tarjousta ei kannata koskaan tehdä niin kuin leikkimielelle, että sieltä voi tulla satojen tai tuhansien eurojen korvauksia vastaan. Ja sitten kun ruvetaan sitä asuntokauppaa, lopullista kauppaa tekemään, niin se kauppakirja kannattaa pitää aina etukäteen luettavaksi. Ja varmistua siitä, että ne ehdot mitä siellä on, niin ne pystyy toteuttamaan. Ja sitten, että ymmärtää kaikki, mitä siinä kauppakirjassa on sanottu. Ja tietysti kauppahinnan maksu yleensä hoidetaan silloin siinä kaupantekotilaisuudessa. Ja sitten jos on asunto-osakkeen kauppa, niin osakekirja siirretään siinä kaupantekotilaisuudessa sille
ostajalle ja kiinteistökaupassa täytyy olla kaupanvahvistajia ja sitten panttikirjat siirretään silloin kaupanteon yhteydessä ostajalle. Ja asuntokaupan jälkeen Iiris puhuikin noista veroista vähän, eli asunto-osakkeissa se varainsiirtovero on velattomasta hinnasta 2% ja kiinteistöissä 4%. Ja ensiasunnon ostajan ei tarvitse maksaa sitä varainsiirtoveroa. Eli ensiasunnon ostaja yli 18-vuotias, alle 40-vuotias, eikä ole omistanut aikaisemmin vähintään puolikasta asuntoa. Ja kaupan jälkeen isännöitsijälle toimitetaan kauppakirja, varainsiirtoveroilmoitus, kopio osakekirjasta ja kiinteistökaupassa haetaan maanmittauslaitokselta lainhuutoa. Ja siinä on aikaa hakea puoli vuotta kaupanteosta se lainhuuto sieltä. Mutta periaatteessa pankki yleensä hoitaa se lainhuudon hakemisen ja sitten jos välitysliikkeen kautta ostaa, niin me tehdään isännöitsijälle ne ilmoitukset ja samaten verottajalle. Sitten tietysti sähkölaitoksille, vesilaitoksille ja muille palveluntuottajille niin täytyy muistaa ilmoittaa siitä kaupasta ja hallinnon luovutuksesta. Ja vakuutuksista sen verran, että asunto-osakkeessa eli rivitalossa ja kerrostalossa niin taloyhtiö vakuuttaa se rakennuksen. Eli ostajan täytyy tehdä vain koti-irtaimistolle vakuutus, kun omakotitalossa omistajan täytyy vakuuttaa sen koti-irtaimiston lisäksi myös se rakennus.